Kommentti luontoisia, mutta hyvä, nyt mennään tosiaan eteenpäin, ja me ollaan katsottu nyt ö, tätä ohjauksen isoa kuvaa niiden tahojen toimesta, jotka ohjaavat, mutta nyt käännetään näkökulmaa niihin, joita me ohjaamme, eli palvelun tuottajien näkökulmaan, vai ovatkohan ne kenties juuri niitä sitten avainpelaajia, avainkumppaneita, jotka tosiasiallisesti kääntävät sitä rattia ja tekevät niitä ö, päätöksiä, mitä ja miten, miten sitten tuotetaan. E, katsotaan siis, miltä tämä iso kuva näyttää palveluntuottajien niin yksityisen kuin julkisen silmin. Ja aloitetaan sieltä yksityispuolelta. Tosin, täytyy sanoa, että meidän seuraavalla puhujallamme on poikkeuksellisen laaja näkemys ja kokemus koko sotekentästä. Paitsi että hän on itse alun perin lääkäri, niin hän on toiminut myös muun muassa Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveystoimesta vastaavana apulaiskaupunginjohtajana. Hän on toiminut sosiaali- ja terveysministerinä aivan muutama vuosi sitten. Hyvä yleisö, toivotetaan tervetulleeksi terveystalon liiketoimintajohtaja Laura Räty. Tuota, ehkä yhdyn siihen näkemykseen, että ehkä tässä on ollut vähän paljon melua tyhjästä. Käydään ja hirveätä kalabaliikkiä, ja aina joku pahoittaa mielensä jostakin, ja ehkä mielensä pahoittamiseen sitten minäkin tänään päätän. Hyvät nykyiset ja, ja entiset kollegat ja hyvät työkaverit, Mä tuun ehkä vähän eri kulmasta nyt kuin edelliset puhujat tähän, ja ajattelen jotenkin edustavani tuota pientä poikaa tuossa kuvassa. Olkoon sitten se maakuntajärjestäjä, jompi kumpi näistä isommista hahmoista ja ehkä sitten se maakuntatuottaja, jota Aki seuraavaksi edustaa, niin jompi kumpi saatte ihan valita vapaasti kumpi vaan. Mutta kyllä kai yksityinen palvelutuottaja on kuitenkin tässä kuvassa se pieni, pieni tuota, niin, niin, ää, mukana kulkeva ää, lapsi, jos nyt näin sanotaan. Ja, ja se mitä lapset tietenkin toivovat, niin lapset toivovat paljon ää, vastuuta valtaa, mutta myöskin niitä rajoja, jonka sisäpuolella sitten toimitaan, ei kuitenkaan sellaista yksityiskohtaista normiohjausta, josta tänäänkin on paljon puhuttu. Kansalaisista suomalaisista, jotka niitä palveluita sitten uudessa maailmassa käyttävät, on puhuttu tänään varsin vähän. Öö, ehkä itse ajattelen niin, että, että tässä koko hankkeessa valinnanvapauden osalta on kyse siitä, että annetaanko kansalaisille suomalaisille valtaa vai ei. Ja, ja tiedän, että, että hyvin usein virkamiehet ja me, jotka ollaan palveluiden kanssa tekemisissä, niin puhutaan hallinnosta, puhutaan vallasta, puhutaan siitä, että kuka sitä valtaa käyttää. Valtahan on sillä, jolla on rahaa, eli, eli tässä kuviossa varmaan sitten se valta asuu siellä maakuntajärjestäjällä, jolla on oikeus sitä rahaa jakaa. Mutta itse asiassa, jos me katsotaan sitä isoa kuvaa, niin... Aika harva asia sitten loppupeleissä kuitenkaan heti 1-2 yllättäen muuttuu. Meillähän on sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa, erityisesti sosiaalipalveluissa, mutta myös terveydenhuollon palveluissa jo nyt käytössä oleva monituottajamalli, jossa yksityiset toimijat, järjestötoimijat, erilaiset julkiset toimijat tuottavat palveluita, ettei suinkaan ole siis niin, että, että kaikki palvelut olisivat sen julkisen tuottajan tuottamia, vaan tälläkin hetkellä se on erilainen orkesteri, erilaisia palveluntuottajia, ja te kaikki tunnette ne paikalliset olosuhteet. Mutta esimerkiksi me terveystalossa, me ollaan Suomen suurin terveyspalveluiden Yksityinen tuottaja tässä maassa ja voin vakuuttaa, että suurelle osalle teidän organisaatioista me tuotamme palveluita ja tiedän, että meidän kilpailijat tekee ihan samaa, joten olisi väärin ajatella, että maailma tulee muuttumaan yhtäkkiä aivan valtavan paljon. Mutta se mikä muuttuu, niin muuttuu se, että kenellä on valta. Eli kenellä on se valta valita. Esimerkiksi vaikka niitä perusterveydenhuollon palveluita ja sitä, että kuka niitä palveluita tuottaa. Virkamiehillähän on ollut valta tähän saakka julkisella vallalla on ollut valta valita, että mihin potilasta ja asiakas ohjataan, mistä palveluita ostetaan ja niin edelleen. Ja uudessa maailmassa, jossa valinnanvapaus on sitten keskeinen asia, jossa esimerkiksi perustason palveluiden osalta ihmiset saavat itse valita, niin tämä valta muuttuu. No ollaanko me itse asiassa kysytty, että mitä kansalaiset tai ihmiset tästä koko hässäkästä ajattelevat? Ei hirveän paljon, tai ehkä ollaan kysytty, mutta siitä ei itse asiassa juurikaan puhuta. No miksi siitä ei puhuta, koska asiasta keskustelee ihmiset, jotka nyt tällä hetkellä käyttää sitä valtaa, ja se tuntuu vähän vaikealta ajatukselta, että joku ihminen osaisi itse valita omaan elämänsä ja terveytensä ja sosiaalipalveluihinsa liittyviä asioita. Eikä toki aina osaakaan, eikä toki aina pidäkään. Ja haastan äskeistä puhujaa videolla sillä, että tuskin kukaan sitä omaa tehohoitopaikkaansa valitsee, eikä siitä toki olekaan kyse, vaan siitä, että niitä perustason palveluita, niitä terveyskeskuspalveluita vastaavia palveluita jatkossa esimerkiksi voi valita. No me kysyttiin suomalaisilta, että mitä ne ajattelee tästä sote-uudistuksesta. Aika monethan ajattelee, että loppuisi jo puhuminen siitä sote-uudistuksesta ja tapahtuisi se, niin päästäisiin eteenpäin. Mutta ihmiset itse asiassa ajattelee aika maltillisia asioita. Ihmiset puhuu sellaisista asioista kuin digitaalisuudesta, palveluiden uudistumisesta, Ihmiset arvostaa lähellä olevia palveluita, ihmiset arvostaa siellä omalla asuinalueella olevia palveluita, ihmiset ajattelee, että valinnanvapaus on periaatteellisella tasolla hyvä asia, yksityisen sektorin palveluntarjoajien mukaan tulo tähän järjestelmään on hyvä, ja ajatellaan, että yksityisen sektorin palveluntarjoaja olisi hieman useammalle julkista houkuttelevampi. Siis hieman useammalle, ei suinkaan kaikille. Me ollaan mukana tällä hetkellä erilaisissa kokeiluissa ympäri Suomea. Muistaakseni kymmenessä paikassa tällä hetkellä tuotetaan sote-keskuspalveluita ja voin sanoa, että päivänä 1, 2 tai 3 ei tapahdu alkuräjähdystä, ei tule porukkaa ovista ja ikkunoista. Ihan jokainen listautuu ja pitää käydä itse hakemassa. Ihmiset haluavat kovasti tietoa. ja Meille kaikille naishenkilöille tiedoksi joita vaikuttaa oleva enemmistö yleisössä, että naiset vaikuttavat olevan niitä, jotka päättävät asioista. Eli se, mitä me ollaan huomattu, on se, että keski-ikäiset naiset käyttävät valtaa sosiaali- ja terveyspalveluiden valinnassa. He päättävät usein sekä omasta puolestaan että myöskin perheiden puolesta. Tämä ehkä meille kaikille naisille vinkkinä ja toisaalta sitten myöskin, myöskin ikään kuin ajatuksena siihen, että minkälainen se tuleva maailma sitten mahdollisesti on. Mutta noin ylipäänsä niin suomalaiset suhtautuu asiaan ihan positiivisesti, mutta ei lainkaan sellaisella hös hössötyksellä ja härdellillä, kun tässä ikään kuin valtamaailmassa asiaan on suhtauduttu. Miespäin tätä pitää osoittaa. No mikä sitten tulevaisuudessa muuttuu ja miten sitä pitäisi valvoa ja miten sitä toisaalta pitäisi ohjata? Mun entinen työkaveri pitkän linjan kokenut sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilainen Riitta Simoila, joka jäi Helsingin kaupungilta eläkkeelle muutama vuosi sitten, niin sano vuonna 2012 ja 2013, kun me tehtiin sosiaali- ja terveystoimen yhdistämistä Helsingissä, niin aina kun mua hirvitti, niin Riitta tuli paikalle ja sanoi, että Laura muista, että mikään ei muutu, jos kukaan ei suutu. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että jos muutos sujuu niin, että oikeastaan mitään hirveästi ei huomata eikä hirveästi tapahdu eikä kukaan oikeastaan pahota mieltänsä, niin tosiasiassa itse asiassa muuttuu varsin vähän. Ja eikö me vähän niin kuin muutosta olla hakemassa? Me ollaan hakemassa sitä, että tulisi uusia innovaatioita. Me puhutaan jatkuvasti innovaatioista, me puhutaan jatkuvasti digipalveluista, me puhutaan siitä, kuinka ihmisiä pitää palvella uudella tavalla. Mutta jos me valvonnalla reguloidaan itsemme hengiltä, sekä julkinen että yksityinen tuottaja. Jos me sanotaan, että tämä sote-keskus, niin sen pitää olla auki 84 joka päivä. Sitten siellä pitää tarjota 20 minuutin lääkärin vastaanottoaikoja. Sitten siellä pitää olla nämä ja nämä henkilöt paikalla koko sen aukioloajan. Ja sitten siellä pitää käyttää näitä labrapalveluita ja tätä tietojärjestelmää. Niin tiettekö mitä? Se on sen jälkeen ihan sama, kuka sen palvelun tuottaa. Koska se on kaikille ihan saman näköinen ja se on ihan sama palvelu ja se siitä monituottajuuden ilosta, se uusista innovaatioista ja se siitä yhdessä tekemisestä ja toistemme sparraamisesta. Jos me sen sijaan asetetaan tavoitteita ja mietitään, että mikä on se, mihin me halutaan päästä, mikä on se maailma, jossa me raportoidaan laatutuloksia, jossa me kerrotaan toisillemme, että hei, meidän palveluissa palvelun saatavuus on tämmöinen, meidän asiakastyytyväisyys on tämmöinen, meidän laatu, meidän kliininen laatu, meidän työn vaikuttavuus on tällainen ja meidän palvelut on saatavilla milloin ne nyt sitten ikinä onkaan. Esimerkiksi me voitaisiin vaikka sanoa, että terveystalon chattiin vastataan muutamassa sekunnissa. Me tuotetaan 10 000 chattivastaanottoa joka kuukausi tänä päivänä. Me voidaan tuoda tämä digitaalinen palvelu kaikille, mutta se tarkoittaa sitä, että me ei tehdä kaikkea sitä muuta, mitä siellä regulaatiossa sanotaan hirveän vaikea innovoida ja uudistua, jos mistään vanhasta ei voi luopua. Ja tämä olkoon nyt isona haasteena tavallaan tähän sääntelykeskusteluun. Millä asetetaan tavoitteita, millä asetetaan niitä raameja, joita se lapsi tarvitsee kasvaakseen, mutta millä estetään se, että se oma järjenkäyttö ei olisi sallittua, tai millä kannustetaan siihen, että se oma järjenkäyttö on sallittua, ja toisaalta millä yhteisesti saavutetaan sellainen ilmapiiri, että ne uudet innovaatiot ovat mahdollisia ja että me oikeasti halutaan niitä tässä yhteiskunnassa tuoda. Niin, niin se on, Riitta Simoilan sanoin, että mikään ei muutu, jos kukaan ei suutu. Me suomalaiset ollaan tosi hyviä siinä, että me reguloidaan itsemme hengiltä. Me ollaan tosi hyviä siinä, että me pedataan itsellemme mahdollisuus epäonnistumiseen. Kun me säädellään asioita, niin me itse asiassa pelätään epäonnistumista, eikö vaan? Kaikki, jotka on sääntelyn kanssa tekemisissä, niin miettii yökaudet, että minkä asian mä vielä kiellän. Mikä on sellainen asia, missä voidaan mennä pieleen? Mikä on sellainen kohta, johon kannattaa laittaa joku sääntö, jolla estetään jotain tapahtumasta? Ja kun näin toimitaan, niin lopputulos luultavasti on epäonnistunut. Miksi? Siksi, että me ollaan tilanteessa, jossa me itse asiassa säädeltiin itsemme tekemään niitä asioita, joita me ollaan tehty sitten 70-luvun. Pitämään vastaanottoa samanlaisessa huoneessa, palvelemaan kansalaisia edelleen virka-aikana, miksi suuri osa ihmisistä on töissä virka-aikana, ja niin edelleen. Jotta me ei päädyttäisi siihen, että me tehtiin valtava uudistus, tehtiin valtava hallinnollinen uudistus, jonka lopputulos on se, että olipas paljon melua tyhjästä, niin asetetaan tavoitteita, asetetaan yhteisiä päämääriä, mietitään mihin kustannuksissa halutaan, mihin erikoissairaanhoidon lähetteissä halutaan, mihin palvelutasossa halutaan, mutta sen jälkeen unohdetaan se nippelitason säätely. Mä tiedän vanhasta kokemuksesta, että tämä on tosi vaikeaa, ja Kirsi puhuu tosi oivallisesti luottamuksesta. Ja luottamus on se, joka rakentaa parempaa tulevaisuutta. Se on sitä, sitä että tehdään yhdessä luotetaan toisiimme. Me ollaan eletty täällä rinnakkain jo hyvin pitkään. Suuri osa suomalaisista käyttää tänä päivänä sekä julkisia että yksityisiä palveluita ristiin ja niin se on myös tulevaisuudessa. Luotetaan toisiimme, sparrataan toisiamme ja tehdään yhdessä ei päädytä siihen, että mieli pahottuu joka päivä, vaan päädytään mieluummin siihen, että, että tapauskohtaisesti katsotaan, reagoidaan ja rakennetaan uudenlaista sotejärjestelmää vähän erilaisena eri puolille Suomea, vähän erilaisena jokaiselle suomalaiselle. Kiitos. Kiitoksia Laura. Ja Tuomas Kyrön uusi kirjahan on se mielensä pahoittaja ja sote. Tulee syksyllä? No ei, ei tule. Mutta nyt otetaan tosiaan vielä sitä julkisen, julkisen palveluntuottajan näkökulmaa ja tänne lavalle mies, joka oikeastaan ei, ei juuri esittelyjä kaipaa. Hän on pitänyt tässä koko sotevalmistelun aikana ansiokkaasti asiantuntijoiden ääntä esillä julkisessa keskustelussa. Ja hänen omilla näkemyksillään on, on erityisen paljon painoarvoa, ei vähiten siksi, että hän johtaa Suomen suurinta sairaanhoitopiiriä. Hän on Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin toimitusjohtaja Aki Lindeen. Tervetuloa. Hyvää huomenta, anteeksi tämä hieman flunssainen ääni, tuo saa nyt olla kaunistuksena tuolla taustalla jonkun aikaa, mutta tota, mä haluan aluksi sanoa, että viimeisenä puhujana esiintymisessä on etunsa ja haittansa. Nyt mä koen etuna sen, että äh, mulla oli mahdollisuus muokata puheenvuoroni, että mä en toistaisi ja nostaisi ihan samoja teemoja esille ja Tämä puheenvuoro on oikeasti pitkälti syntynyt tämmöisille lapuille tuossa penkillä äsken istuessa, mutta ne kolme diaa silti näytän, mitkä, mitkä tänne olen mukaan järjestänyt. Tässä suomalaisessa sote-uudistuksessahan on kysymys siitä, että meillä on tietyt viralliset tavoitteet eriarvoisuuden vähentäminen, moniongelmaisten ihmisten saaminen paremmin laadukkaammin hoidetuksi ja sitten tietynkin myös kustannuspaineen saaminen hallintaan. Ja me ollaan ajateltu Suomessa, että tämä tehdään niin, että näitä perinteisiä ohjauksen ja julkisen vallan käytön ohella me käytämme tässä markkinamekanismia hyödyksi. Tähän on nyt se kuuluisa suuri, suuri, kompromissi. Ja mun täytyy heti aluksi sanoa, että olemmekohan me ihan oivaltaneet, että Markkinat oikeasti on tavattoman dynaaminen järjestelmä. Mä olin eilen Tukholmassa ja muut hussilaiset palaa näinä aikoina. aikoina sieltä meillä oli meidän valtuuston laivaseminaari. Ja tehän varmaan kaikki olette nähneet sen saman, että jos te liikutte tuhoamassa siellä Drotsingskaattanilla ja tulee sade, mitä silloin tapahtuu? Jostakin ilmestyy viidessä minuutissa 20 kaveria, jotka myy sateenvarjoja niin niitä ei näkynyt missään ennen kuin se sade, sade oli alkanut. Ja tuota, niin tämä esimerkki on tietysti vähän naivi, mutta se kertoo siitä, kuinka valtavan dynaaminen järjestelmä markkinatalous on. Mä oon itse verrannut sitä siihen, että jos meillä on hiekkalaatikossa erilaisia linnoja ja kuoppia ja muita, ja sitten siihen tulee sade, niin se vesihän hakee siellä, siellä tuota, tuota uomansa ja kulkureittinsä. Ja samalla tavallahan markkinatalous viikossa ratkaisee monet ongelmat. Mä ihan vakavissani väitän, että jos Suomessa me koemme, että suurin ongelma on se, että ihminen ei pääse nopeasti yleislääkärille, niin tämä on ratkaistavissa viikossa tämä asia, jos me oikeasti halutaan. Ja tuota, niin nyt sitten tämä ei ollut niin kuin tarkoitus olla markkinajärjestelmän kehumispuheenvuoro, vaan seuraavaksi mä sanon, mitkä on nyt ne ohjausmekanismit, jolla me saamme markkinat palvelemaan niitä tarkoituksia, eriarvoisuuden vähentämistä, moniongelmaisten parempaa hoitoa ja kustannussäästöjen saamisia tässä järjestelmässä. Mä otan ihan tuota niin, eh, konkreettisen esimerkin. Tämä on nyt aika, aika raflaava juttu, mutta mä itse kuulin tämän eh, vuosi sitten Lontoossa eh, laatu- ja potilasturvallisuus terveydenhuollossa seminaarissa. Eh, 4000 ihmistä paikalla hyvin arvostettu professori kertoi cobra-efektistä. Se löytyy googlaamalla tämä ihan sama, sama niin kuin kymmenessä sekunnissa. Hän kertoi, että silloin kun englantilaiset siirtomaa herrat hallitsivat Intiaa, niin he huolestuivat siitä, että Kalkutassa oli tavattoman paljon kobran puremia. He päättivät, että asialle pitää tehdä jotain. He päättivät maksaa kymmenen rupiaa jokaisesta tapetusta koobrasta, joka tuodaan poliisilaitokselle. Ja niitähän rupesi tulemaan. Niitä tuli päivä päivältä, viikko viikolta enemmän mitä köyhät intialaiset olivat keksineet. He rupesivat tarhaamaan ja kasvattamaan koobria, ja sitten he tappoivat niitä ja toivat niitä. No kun britit havaitsivat tämän, mitä he sitten tekivät, he päättivät, että nythän tämä insentiivi, tämä kannustin on aivan väärä. Luovutaan siitä, eikä enää makseta. Mitä siitä seurasi? Kaikki ne tarhatut koobrat päästettiin vapaaksi, ja niitä oli kymmenen kertaa enemmän kuin koskaan aikaisemmin. No ei, ei tarvitse olla hirveän analyyttinen ymmärtääkseen mitä tekemistä, vaan onko tällä mitään tekemistä terveydenhuollon ja sosiaalipalvelujen kanssa. Kysymys on siitä, millaiset insentiivit, millaiset kannustimet me nyt luodaan tähän järjestelmään, eli miten me oikeasti ohjataan nyt sitä markkinamekanismia. Otetaan ihan konkreettinen esimerkki. Jos se on kapitaatio siellä terveys terveysasemalla, mä näytän nyt tuon seuraavan kuvan, Tämmöistä oli vaikea löytää mistään. Mä olen itse tehnyt tämän ottamalla yhteyttä kuuteen tuttavaani erikokoisissa terveyskeskuksissa. Suurin oli Vantaa, pienin oli erinomaisesti toimiva seitsemän tuhannen asukkaan Säkylän terveyskeskus. Tässä on kuvattu suomalainen terveyskeskus tällä hetkellä. Miten eri toiminnot, siellä on 32 toimintoa niin kuin me tiedämme, mutta niitä on tuossa nyt ryhmitelty niin kuin noin 10, vähän yli kymmeneksi. Ja tuota, se toiminta, mistä me nyt eniten puhuta. nyt mä tiedän, että täällä on paljon sosiaalihuollon ihmisiä, ja tuota, mä en vähättele omassa puheenvuorossani sosiaalihuoltoa, mutta joku on vähätellyt sosiaalihuoltoa tekemällä sote sellaisen, että siellä on 5 prosenttia sosiaalipalvelujen ohjausta ja neuvontaa ja 95 prosenttia terveyspalveluja, eli yleislääkärin ja sairaanhoitajan vastaanottotoiminta. Tämä on aivan oikea lukusuhde. Mä oon testauttanut tämän Markku Tervahaudalla ja muutamalla muulla, jotka tällä hetkellä on lähempänä tätä kokonaisuusmaailmaa kuin minä siellä erikoissairaanhoidossa. Ja nyt kysymys on siitä, että jos tuo 160 euroa per asukas tai vaikka 200 euroa per asukas on se kapitaatio, jolla me ruvetaan niitä pienellä SO, isolla te, eli keskuksia rahoittamaan, mitä siellä silloin käytännössä tapahtuu? tehdäänkö siellä kroonisessa poskiontelotulehdustilanteessa potilaalle poskiontolotulehduksia, mitä labraa potilasta otetaan, reponoidaanko eli hoidetaanko siellä pieni murtuma vai ei. Eli tuota, miten kapitaatio toimii sillä tavalla, että siellä potilas hoidettaisiin mahdollisimman monipuolisesti ja kokonaisuutena. Tai entäpä jos me käytetään suoritepalkkausta. Meillä on tällä hetkellä julkisessa erikoissairaanhoidossa ollut vuoden 2014 alusta lähtien valinnanvapaus. Mihin se on johtanut? Nyt ei tarvitse teoretisoida. Meillä on käytännön näyttöä vuodelta tuota niin 14, 15 ja 16. Ne palvelut, joissa valinnanvapautta käytetään, niiden kustannukset ovat Suomessa kasvaneet 30 prosenttia. 20 prosenttia volyymin kautta ja 10 prosenttia yksikköhinnan kasvun kautta. Eli tekonivelleikkauksia tehdään Suomessa tällä hetkellä enemmän kuin niitä tehdään missään muussa maailman maassa. Ja nyt tuota, niin sydämen varjonekuvauksia ja tehdään varmaan kohta myös enemmän kuin missään, missään, muualla. Eli siis semmoinen valinnanvapaus, jossa maksetaan avoimella piikillä suoriteperusteisesti. Ja nyt huom, tätä tekee julkinen tuottaja. Tosin osa niistä on yhtiötetty. Eli, eli tuota, nyt kysymys on edelleen siitä, millä tavalla ohjataan silloin, kun markkinat on käytössä, koska markkinat on oikeasti juuri niin dynaamisia, kuin mä kuvasin. Ne hakee päivässä tai viikossa ratkaisun erilaisia asioita. Ja tämä tulee olemaan niin kuin se ehdottomasti suurin, suurin haaste tässä koko uudistuksessa, koska se, mihin me siirrytään, on kuulkaa tämän kaltainen tilanne. Tässä on se 20 miljardia, joka on tämä meidän sote-tilanne, ja toi, joka on vähän eri värillä, punaisella tässä, menee sinne markkinoiden puolelle, ja tämä muu on sitten tuota, niin sitä, joka perinteisesti budjettirajoitteilla ohjataan, ohjataan siellä. Ja nyt kysymys on siitä, että toki markkinatoiminnassakin voidaan käyttää budjettirajoitetta. Ja se budjettirajoite on esimerkiksi se asiakassetelin suuruus tai asiakassetelien lukumäärä, tai se kapitaation suuruus, juuri se, että onko se 200 vai, vai tuota, niin, jo, jotain muuta. Nyt on ollut erittäin mielenkiintoista tutustua näihin kokeiluihin. Paikkakunta, jossa me nyt ollaan, on yksi, jossa on näitä valinnanvapauskokeiluja tehty. Suurin siirtymä on tapahtunut niiden joukosta, jotka aikaisemmin kävivät yksityislääkärillä maksaan itse niille terveysasemille, jotka nyt saavat tämän kokeilun kautta rahaa niin, että julkinen valta maksaa sen käynnin yksityisellä. Ja nyt kysymys on siitä, että miten me ohjataan se järjestelmä Nykyistä pienemmillä rahoilla sellaiseksi, että ihmiset saavat siellä enemmän niitä palveluita, joita nyt ollaan ajateltu, että pitää, pitää saada enemmän. Siihen on tiettyjä keinoja olemassa, mutta tuota, tällä hetkellä mä luulen, että kaikkialla missä tästä puhutaan, niin oikeasti tilanne näyttäytyy ihan toisenlaiselta siltä, että tarvittaisiin 300 euroa rahaa sinne, missä tällä hetkellä on, on käytössä se 160 euroa rahaa. Ja niihän näissä kokeiluissa onkin ollut käytännössä tuotani 300 euroa, euroa tämä raha. Eli tässä hyvin lyhyesti tämä ohjaus silloin, kun on markkinoiden kanssa ollaan tekemisissä, on erittäin haastavaa ja mulle ei ollut siihen ihan vastausta, mutta paljon kysymyksiä. Kiitoksia. Aki Lindeen, paljon kiitoksia mainiosta esityksestä, ja useinhan ne hyvät kysymykset ovat vielä tärkeämpiä kuin, kuin helpot vastaukset. Ja nyt hetken kuluttua tehdään pieni yleisöäänestys, koska nyt ollaan kuultu kaikkia näitä näkökulmia, valtionhallinnon, maakuntien, palveluntarjojen näkökulmaa, eli voitte kaivaa vähän niitä mobiililaitteitakin jo esille, mutta sitä ennen, niin en malta olla poimimatta tältä viestiseinältä, erittäin osuvaa kysymystä palvelun tuottajille. Miten varmistetaan, että yksityiset palvelutuottajat eivät myy haavoittuvassa asemassa oleville potilaille tarpeettomia lisäpalveluja? Tällainen kysymys, joka on myös julkisessa keskustelussa ollut yleinen huoli. Laura, miten vastaat? Erittäin hyvä kysymys, mutta minusta se on aivan selvää, että jos ajatellaan vaikka meidän kaltaista toimia, joka tällä hetkellä on osa suomalaista yhteiskuntaa, meillä käy yli miljoona suomalaista joka vuosi eri, eri ihmistä hoitamassa asioitansa, niin jo nyt on niin, että meidän toiminnan pitää kestää kaikki eettinen tarkastelu. Meidän toiminnan pitää kestää kaikki, myöskin julkinen tarkastelu. Kuten olette huomanneet, niin keskustelua käydään hyvin paljon. Ja ihmiset jakavat hyvin paljon kokemuksia, joten en usko, että tilanne muuttuu mitenkään nykyisestä. Jo nyt suuri osa suomalaisista käyttää perusterveydenhuollossa yksityisiä palveluita, ja yksityisen ja julkisen kombinaatiota, ja tämä ei kyllä varmasti tule muuttumaan mitenkään. Aki, tyydyttääkö vastaus? Tyydyttää täysin, mutta tuota, mä näen, että tulee tapahtumaan seuraavaa, koska se sote-kapitaatio niin ö, siellä sote-keskuksessa kuin ennen kaikkea siellä suun terveydenhuollossa, jossa se nyt oli 80, tulee jäämään niin pieneksi, että menestyvän tuottajan on tulevaisuudessa myytävä ovella A- sitä niukkaa soterahoitettua toimintaa, ja jos potilas tarvitsee vähänkään enemmän, niin hänellä pitää olla tarjolla ovesta BC ja niin edelleen tuota lisäpalvelua, joka maksetaan itse. Tämä on se mekanismi, millä esimerkiksi NHS tällä hetkellä Englannissa tuota toimii suun terveydenhuollossa. Vähänkään vaativammat toimenpiteet, niin tuota pitää maksaa itse samalla käynnillä, ja tämä edellyttää, että käytännössä Suomessa on nyt pakko yhtiöittää nämä sote-keskukset ja suun terveydenhuollon yksiköt. Ja tuota, niin tämä tulee olemaan siis hyvin erilainen tämä kuva kuin mitä tällä hetkellä annetaan ymmärtää, että tämä ehkä olisi. Laura vielä ihan lyhyesti, että äänestää. Tämä on mielestäni niin hyvä huomio, eli, eli se, että tällä hetkellä vähän paikasta riippuen, mutta esimerkiksi suurissa kaupungeissa noin puolet suomalaisista ei käytä tai ei saa julkisesti rahoitettuja palveluita ollenkaan. Ja, ja Tämä on hyvä huomio, minkä Aki nostaa ed esille, ja kysymys ehkä Akille on se, että miten julkinen tuottaja sitten tässä tilanteessa toimii, eli tulevaisuudessahan kaikki tuottajat toimii sillä samalla rahamäärällä. Ja tätä keskustelua päästään päästään tämän tilaisuuden jälkeen jatkamaan vähän vapamuotoisemmin tuolla lounaan äärellä. Mutta nyt se äänestys, minkä lupasin, otetaan ohjeet ja vaihtoehdot tuonne screenille. Ja kysymys, kun ollaan kuultuneita kaikkia eri näkökulmia, niin on se, että kuka tosiasiallisesti teidän mielestänne niin nyt kuulun ja nähdyn perusteella ohjaa tätä sotelaivaa sitten maakuntauudistuksen jälkeen. Ja täällä nämä vaihtoehdot, vähän ehkä pienellä präntillä, niin luetaan vaihtoehto A, valtio. Nämä löytyy sitten myös sieltä Apsista ja viesti seinältä Valtio, sillä valtiovarainministeriö istuu rahakirstun päällä. STM seuraa, arvioi, valvoo, kylää kyttää. Nämä on varmasti suoraan tuolta somesta nämä verbit otettu. Sitten B, ohjaako maakunnat? Onhan maakunnilla lain mukaan itsehallinto, joten ne viisi veisaavat turhista ohjeistuksista. Se oli vaihtoehto B. Sitten C, maakunnan liikelaitokset. Nehän ovat kuin valtio valtiossa valtavia monopolistisia tuottajia omalla alueellaan, en tiedä tunteeko Aki sydämessään. Sitten D, suuret yritykset, sillä nyt siirrytään markkinavetoiseen järjestelmään, Lauran Rooteli ja tämä, yksityiset yritykset vievät julkista järjestäjää kuin litran mittaa. Aha. No entä sitten E-vaihtoehto, asiakkaat. Asiakkaitakin on väläytelty tässä keskustelussa, sillä valinnanvapauden myötä asiakkaat ohjaavat valinnoillaan koko järjestelmää. No näinhän se tietysti näinkin on. Sitten meillä on vielä vaihtoehto F. Ei tätä kukaan yksin ohjaa. Yhteistyössä luovitaan kohti sote-satamaa. Ehkä vähän tuonne Kirsi Varhilan ajatuksia myötäilevä tämä ajatus. Sitten vielä viimeinen vaihtoehto, vähän tuollainen ehkä pessimistinen, sanotaanko niin. G. Tätä laivaa ei ohjaa kukaan. Haaksirikko uhkaa. Nyt voitte näistä seitsemästä vaihtoehdosta valita, ja sillä aikaa kun äänestätte, niin otetaan kaikki meidän puhujamme tänne, tänne lavalle takaisin vähän kommentoimaan vielä lopuksi tätä meidän summaavaa kysymystämme, ja sillä aikaa kun Kirsi ja Markus, Aija ja Ilkka sieltä tulevat, niin aloitetaan summaaminen. Aki, minkä sinä näistä valitsisit? No, mä menen harvoin ö, muiden sitaattien taakse, mutta mä olin Turussa erinomaisessa tilaisuudessa pari viikkoa sitten, ja Varsinais-Suomen muutosjohtaja Antti Parpo sanoi erittäin hyvin, että maakunta ei tätä tule ohjaamaan nykyisen lainsäädännön valossa, mutta liikelaitos on erittäin vahva ohjaaja, ja valtio, keskitetty valtiovalta on toinen, koska sieltä tulee niin yksityiskohtaiset määräykset monen asian hoitamiseksi, että se maakunnan ohjaus... Ja kansanvallan osuus tässä on ihan puppua, että olisi iteraus tuota Antti Parpolta. No niin, entäs Aija? Otetaan tiivis, tiivis valinta. Minkä valitsisit? No tuohon on pakko sanoa, että toista mieltä, mutta tota, kyllä se jaettuun rooliin menee. Valtio määrittelee budjetin ja myös on mahdollista kiristää sitä ruuvia. Aina kysytään, että leviääkö budjettiin, eihän se voi levitä, kun ei sitä rahaa tule enempää. Mutta rooleja on useampia. Eli yhteisesti Yhdessä. hypätään tänne toiseen, toiseen päähän, Ilkka. Kyllä sitä varmaan yhdessä, yhdessä ohjattaa, mutta tuohon äänestystuloksen verrattuna niin kyllä mä olen sitä mieltä, että se liikelaitoksen voima on paljon isompi, mitä tuo äänestystulos näyttää, koska mm. siellä, siellä, se raha, raha sitten lopulta käytetty. Niin tällä hetkellä siellä eh, liikelaitoksilla on vain kolme, reilut kolme prosenttia, eli se, se, isompi rooli. Markus, mitä sinä valitsisit? Siis kyllähän tässä jotenkin tavoitteena pitäisi olla se hybridi, ohjaus, joka olisi toivottavasti hybridiyhteistyötä eikä mitään hybridisodankäyntiä. Että tässä, tässä, on monta, monta toimia, joilla on monta eri, erilaisia asemia, erilaisia rooleja, erilaisia instrumentteja. Ja, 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 jotenkin, ehkä tämä nyt kuulostaa pateettiselta, mutta kun meillä oli viime vuonna tämä Suomi 100 juhlavuosi, jossa oli tämä Till Sammans teema, niin eikö tämä Till ole tässä se nytkin se tavoite? Se ansaitsee kyllä aplodit. Se voisi olla jokaisen vuoden teema tästä eteenpäin. että toivottavasti hybridiohjaus on jo yhtä pelottavaa kuin tämä hybridisodankäynti. Sitten, Laura, minkäs valitsisit? Ja meidän näkökulmasta tietenkin on niin, että valtio ja maakunnat tuntuu olevan sitä ihan samaa, että se on aika yhdentekevää, kumman niistä valitsee, mutta, mutta sanoisin näin, että kyllä julkinen valta tätä ohjaa sekä sinne haaksirikkoon että sitten onnistumiseen omilla toimillansa toivottavasti hybridissä, eli toivottavasti ei tule niin kuin julkisen vallan sisällä niin kuin isoa vastakkainasettelua maakuntien, valtion ja toisaalta sitten niin kuin muiden ohjaavien viranomaistahojen välillä, koska se kai on oleellista. Kyllä kai oleellista on se, että verorahoitteista järjestelmää ohjataan julkisen vallan toimesta, sanotaan tai kutsutaan niitä sitten maakunniksi tai valtioksi tai miksikä tahansa viranomaistahoksi, ja sitten palvelutuottajat. Myös ne julkiset palvelutuottajat toteuttavat sitten niitä yhteisiä tavoitteita, jotka, jotka julkinen valta on asettanut. Ja sitä kohti on liikuttu ja sitä kohti varmasti pitää liikkua. Ja viimeiseksi Kirsi, tiedän että varmastikin valitsisit tämän yhteistyön luovimiseen, joten ei kysytä minkä valitset, vaan mikä on se elementti ja ratkaisu, miten me saamme sitä luottamusta, jota sanoit, että siinä on vielä haasteita, se on se avainasia, sitä tarvitaan, jotta me päästään tähän yhdessä tekemiseen, niin millä tavalla se luottamus syntyy? Niin se onkin se vaikein kysymys. Se syntyy käytännön työn kautta ja se suurin haaste ei, ei tällä hetkellä ole ehkä niin kuin ministeriö maakuntasuhteessa, jos haetaan nyt sitä julkisen vallan kontekstia, mihin Laura viittaa, vaan kyllä meillä on ihan aidosti tekemistä vielä ministeriöiden välilläkin siitä, että me ymmärretään tämä ohjauksen konteksti samalla tavalla. Ja, ja tämä on ehkä vielä se, että meidän pitää hakea niin kuin valtioneuvostonkin tasolla vielä se, että meillä on yhteinen ymmärrys siitä, että tämä on vuorovaikutteinen prosessi, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen työ jatkuu. Kirsi Varhila, Laura Räty, Aija Tuimala, Aki Lindeen, Markus Henriksson ja Ilkka Pirskanen. Paljon kiitoksia erinomaisista puheenvuoroista, hyvistä vastauksista ja tästä tosiaan keskustelusta jatkuu. Annetaan meidän kaikille puhujille vielä yhteiset isot aplodit.